Hietalahdesta löytyneiden kahden ruumiin lisäksi Johansson liitettiin huumevelkojen vuoksi murhatun Jari Aaltosen tapaukseen, Kotkan satama-altaasta löydetyn Pauli Saastamoisen teloitukseen sekä huumeliigan päällikön Osmo Lusu Ahlqvistin palkkamurhaan. Mä en ole koskaan, mä oon 6 kertaa nyt vankilassa, mä oon saanut 7 vuotta lusina. Koskaan mä en saanut väärää tuomiota. Mut lähellä on ollut. Ja ensimmäinen väärä tuomio, kun tulee, niin minä murhautan sen poliisi, joka sen on aiheuttanut. Vaikka mä saisin elinkautisen. Mä oon tämmönen, näin mä ajattelen, mä oon maalaispoika. Lapinjärvellä syntynyt Johansson sai ideaansa ryhmän perustamiseksi ollessaan hoidossa Niuvanniemessä 2 vuotta sitten. Aluksi jäsenvaatimuksena oli selvittämätön murha, mutta kun niitä on Suomessa harvassa, niin jäsenmäärän kasvattamiseksi alkoi kelvata myös selvitetty henkirikos. Ne, keillä on liivit, nämä ulkoiset tunnusmerkit, ja heillä on kaikilla henkirikos, varmennettu semmoinen. Sitten on näitä, ketkä haluaisi olla mukana, mutta heillä ei ole henkirikosta, niin heidät on valittu kunniajäseniksi. Heistä mahdollisesti myöhemmin, jos he tekee henkirikoksen, niin voi tulla sitten jäsen, kellä on liivit. Eli minkälaisia henkilöitä he ovat, jotka ovat ikään kuin kunniajäseniä? Ne on meidän taustavoima, mikä tukee meitä taloudellisesti ja ovat ammattirikollisia. Heille saadaan tietoa sitten kaikennäköisistä jutuista. Ovatko he huumausainerikoksesta tuomittuja? Osa voi olla niitäkin. Yleensä kun puhutaan isoista rahoista, niin kyllähän sen kaikki tietää, että huumeisiin ne liittyy. Onko sinut milloinkaan tuomittu henkirikoksesta? En mä tunnusta mitään, mä vaan sanon, mitkä on pääsyvaatimukset. Ja tää on mun idea ja mä oon tämän kerhon perustanut henkilökohtaisesti. Jokainen voi miettiä, onko mä tein henkirikoksen vai ei, mutta liivit mulla on päällä. Johansson kertoo täysin vakavissaan aikomansa ryhtyä kokopäivätoimiseksi tappajaryhmän johtajaksi. Toimintamalli on omatekoinen risteytys italialaista mafiaa ja moottoripyöräjengiä. Mäkin saan monesta eri firmasta joka kuukausi pimeän suojelurahaa, koska muussa tapauksessa? No, enpä välttämättä tekisi heille mitään, mutta kukaan muukaan ei tiedä, koska ne maksaa mulle. Eli aivan klassinen mafiakuvio. No, jos se niin on, niin se sitten on. Totta kai, jos joku on tehnyt huumeilla miljoonia rahaa ja maksaa meille siitä, että me poltetaan Linnanmäki maan tasalle, niin jos se maksaa tarpeeksi, niin huomenna ei Linnanmäki ole enää olemassa. Jos lähtee rikollisen uralle ja poliisi pidättää, sä kerrot kaiken, minkä sä tiedät, ja vasikoit muutaman 10 ihmistä vankilaan, niin silloin saat vasikka ja saat ansan napin otsaa. Oletteko toimineet näin? Onko joku vasikoinut ja saanut napin otsaa? No kyllä. No joo, mä en siellä bunkkerissa pitkiä aikaa ollut, mutta kuukausi tullut kyllä kuitenkin, että ensinhän siinä kävi niin, kun mä tulin uskoon ja tunnustelin niitä vanhoja juttuja, kukaan ei tiennyt, mitä mä oon puhunut poliisille, muthan laitettiin niin oman turvallisuuden takia erilleen ja muuta, mutta sitten kun selvisi, että mä en olekaan suoraan sanottuna vasikoinut ketään, niin sitten sain olla rauhassa ja normiosastolle sieltä ja kouluun ja näin. Tuosta tulee mieleen, kun monet ajattelee, että kun vankilassa tullaan uskoon, niin ihmiset tulee uskoon sen takia, että ne pääsis vähemmällä, mutta kun katsoo sunkin elämää, niin sähän joudut luopumaan monista asioista, jotka oli ollut sulle ikään kuin sen alamaailman etuja, niin pystytkö muutaman asian sanomaan, mistä uskoon tullessa niin kuin ikään kuin menettää respektejä? No. Mä en tiedä, kyllä niin kuin aitoa uskoon tulla tapausta, kyllä nämä ammattikunnatkin kunnioittaa sitä, että mullakin jengikavereita, niin osa on tekemisissä ja moni on muuten kuollut. Säkin oot joskus sanonut, että joku 200 kaveri sun ajalta kuollut näitä kadun kavereita, niin mullakin on tässä 11 vuoden aikana, nyt on ihan hirveästi mennyt oman käden kautta ja muuten, tai sitten niillä on pitkä vankeus, mutta on tullut kavereita uskoonkin, semmoisia tuttuja. Mutta
kyllähän niin kuin, koska uskoon kun tullaan, niin kun se on, silloin kun se on aitoa, niin siinähän joutuu luopumaan sitten kaikista laittomista tulonlähteistä ja tämmöisestä. Ja kaikki semmoinen vatkaaminen jää pois ja näin. Ja kyllähän sitä ensin katsotaan ja epäillään, että vieläkin on epäilijöitä viranomaista ja kaiken kysellä, onko se late tosissaan. Ja. Ja tota, no, kun mä oon aikamoisen roolin on vetänyt, jos tää niinku roolia olisi, että et tota, tulla tänne kameralle, ettei vielä valehtelemaan, niin olisi tää aika temppu niinku sinänsä, mutta joku voi vieläkin luulla ja luuleekin, että tää on joku vedätys, että mutta se, että et tota, jos tää ei olisi aito ollut tää ratkaisu, niin tuskin mä olisin niitä kahta vanhaa henkirikosta selvittänyt, kun ei se nyt ainakaan edesauttanut mun vapautumista yhtään. Toki se mainitaan nyt siellä perusteluissa, että sen voidaan osoittavan katumusta. Niin. Kun omalaatuisesti ne selvitin, kun ne ei muuten olisi selvinnyt. Joo. Mutta sitten kun mulle, se, mä en sitä spekuloisi sen enempää, että mikä se on, kun mutta totuus on vaan se, että jos sä oot uskossa, niin olit sitten mikä jätkä tahansa, niin eihän sulla voi olla kahta selvittämätöntä henkirikosta taustalla. Ei. Niin, tiesi niistä kukaan tai ei, koska tuolla on semmoinen kamera, mikä näkee kaiken. Kyllä. Nämä näkee tässä, mutta tuolla on semmoinen juttu, kun se tutkii sydämet, kato, niin me voidaan, mä voin sua huijata, sä voit huijata mua itteemme vähän, mutta Jumalaa ei pysty kukaan huijamaan. Isovanhemmat oli uskossa ja lauloin 6-vuotiaana Pielveden kirkossa suvivirttä ja olen aina tiennyt tämän totuuden ja jengipomonakin rukoillut putkassa, että jos nyt olet yrittänyt käydä kauppaa herran kanssa, mutta eihän se onnistu, kun se vaatii sen ehdottoman antautumisen. Mutta ehdoton antautuminen lähti siitä vähän liikenteeseen, kun mä pääsin pois bunkkerista. No, kun ennen vanhaa oli pakkokirkko, oli 60-70-luvulla vankilasta, jos ei mennyt kirkkoon, niin joutui rundiin. Joo, eristyksessä. Nyt kun olet sitten bunkkerissa, niin ei pääse kirkkoon, vaikka haluaisi. Joo. Nyt silleen ne ajat muuttuu. Niin tota, sitten mä pääsin normaaliin suljetulle, niin mistä pääsi kirkkoon. Mä rupesin käymään, kun mua kiinnosti ja no ihan senkin takia toi jotain toimintaa vähän. Joo.